Jesse on ampurulaa ja nyt tuntuu, että on lähtenyt mopolapasesta, että pitkästä aikaa ei innostunut kuvaamaan ja tänään piti lähteä frisbeegolfiin, mutta se estyi sitten. Nyt olisi ollut hienoa pelata frisbeegolfiin. Se on ollut uusi harrastus, mikä nyt on tullut tässä hommattu. Erittäin hauska ja edullista. Suosittelen, kuinka moni harrastaa sitä. Mutta tämän videon aiheenahan ei ole frisbeegolfi. Siitähän voisi tehdä vaikka kuinka monta videoa ja varmasti on tehtykin. Mutta nytten meillä on täällä tämmönen ihan uusi perheenjäsen. Katsotaan. Olemme hommanneet koita. Moka! Moi! Tuossa sanoo moi tonne. Moi! Elikkä meillä on tämmönen pokka-aussi. Moi! Australian paimenkoira. Ja tosiaan on nyt viitisen kuukautta. Noin. Ja todella mukava kaveri. Joka tulee sitten vilahtelemaan mun videoissa nytte. Sanois vielä moi tänne. Pokka, sanois vielä moi tänne. Sanois moi tänne. Noi. Että semmonen päivitys tässä voisi tehdä ja katsotaan, jos huomenna saan tehtyä sen jotakin veneille video. Pokka on jo lähdössä veneelle, mutta Pokka on kyllä veneellä paljon. Kaksi kertaa jo ja tykkää ihan siitä hommasta. Viitvailu on sun juttu. On. On. Joo. No niin. Se on moro. Moi.